Mä kerron vaikka bussissa sitten, koska se olisi ollut ihan vaan tavallinen ratsastuskoulu. Koska sinne KLM:lle halutaan kuitenkin ajoissa olla siellä lentokentällä. Ja tässä on Sonja, hän on tämän tallin pitäjä ja holistinen kouluttaja. Tulee 4 tunnin eväät, että jaksaako se syödä tai voiko se jättää vaikka syömättä, että voiko tämmöistä seurata. Hän sanoi, että kun keskimäärin se on 2 kiloa per hevonen, eli se on oikeasti kourallinen per tunti. Ja mikäli asema on vapaa, niin portti on auki, eli silloin he voi mennä sinne sisälle syömään. Ja tuossa sivussa on zipinlukija ja tämä metalliosio niin nousee ylös, jotta ne pääsee. Siivoamisen kannalta tietysti normaali, luonnollisin tai luonnollisin syömäasema. Tuommoisenkin. Hauska. Moi. Seura. Kavinan ylväs.